Keski-Pohjanmaan koulutusyhtymä on Keski-Pohjanmaalla ja sijaitsee useammalla paikkakunnalla, koulutetaan nuoria ja aikuisia. Eli saatiin rahoitusta Keski-Suomen ELY-keskukselta ja tämmöiseen MIX-hankkeeseen. Ja mulla on itsellä, tämä on 7. ESR-hanke, jota on toteutettu, ja näiden kaikkien avulla me ollaan laadittu tämmöisiä yksilöllisiä työvaltaisia polkuja, rakennettu tämmöisiä uusia oppimisympäristöjä, missä voidaan opiskella ilman niin kuin tämmöistä perinteistä koulumallia, ja soveltuu erityisesti opiskelijoille, joilla on kouluallergia tai haluaa mennä työvaltaisesti. Niin lähdettiin yhteistyössä Kokkotyösäätiön, Optiman ja Dialog-tutkimuspalveluksen kanssa kehittämään tämmöistä mallia. Ja tämä tila, missä nyt ollaan, niin on tämmöinen luokkatila, missä me pyöritetään tämmöistä MIX-pajaa. Eli meidän opettaja ohjaa nuoria tekemään yhteisiä tutkinnon osia tässä. Ja sitten alakerrassa meillä on metallipaja, mikä on varusteltu tämän hankkeen ja yhteistyökumppaneiden toimesta. Ja siellä pystytään suorittamaan metallialan opintoja. Hankkeessa myös tehdään työelämän kanssa yhteistyötä. Meillä on kaksi tämmöistä yhteistyöyritystä, jonka kanssa me rakennetaan tämmöinen työssäoppimisen aloituspiste. Hanke mahdollistaa sen, että ryhmä koko on tällä hetkellä 4 opiskelijaa. Lisää opiskelijat on tulossa hankkeen piiriin. Opiskelu on käytännönläheistä ja motivoivaa ja tapahtuu tosiaan heidän kotipaikkakunnalla. Me ollaan nyt 3 viikkoa käyty täällä Pietarsaaressa Stupiksella, täällä Hitsotajärjelläkin. Viime vuonna ei tullut käyty oikein koulussa näin. Ja nyt kun pääsee tänne lähelle, niin motivoi käydä koulua. No, pienempi porukka, niin kuunnellaan paljon enemmän, jos kysyy apua tai jotain. Tai on niin paljon oppilaita täällä nyt, niin opettaja kerkee vähän enemmän auttaakin. Me on voitu vaikuttaa meidän opintojen keskeyttämiseen, vähentämiseen näiden hankkeiden avulla. Et useiden vuosien ajalla niin voisin ajatella, että useita satoja opiskelijoita on hyötynyt ja saaneet ammatin näistä.